jotakin, että sattuu vielä. Jaha, eli väistä, sä ei katso, että tulet tänne. Ainakaan kynien kanssa, että sä oot tullut. Ukko, potka se! Mihin sinä vielä sattuu? Kuka, näit sä pyrin, mitä mä tein? Mitä? En. Älä pyydy potki oikeesti. Eiku nyt kato! Oho! Joko et parani. Ukko, sä voit olla Pekan puolella. Ei. Mä ei sun tarvi. Jos Pekan puolella, niin me käydään sun kimppu. Ei käydä. Me vaan hätätilanteessa ehkä. Pyry! Sinne. Vieläksi sattuu. Mä vastuun tänne takaan. Ei taakse. Mitäs täällä on meidän kummat? Mitä täällä tapahtuu? Pyry nyt! Menee puhtaan mörkimään mettä ja sit tulee elikäsen sänkyyn. Muistaakseni, että mä kaaluin siihen kuralla näkyy ukon synttäreillä. Joo, se on just siinä. Joo, hei. Siinä oli se liukas kuva. Ei se syö syödä. Syödään juhlassa. Niin joo, juhlassa syödään, mutta tarjoillaan. Taulu juhlassa. Oliko se taulu juhlassa? Odolla. Siellä syötiin. Joo. Niin. Mutta se... Tässä on kuoste tosi kuumaa. Mitä? Tää täytyy ottaa toi hohkaa todella kuumaa. No kuuma. Ota sitä. Joo. Se vaan hohkaa todella kuumaa. Joo. Mutta söikö siellä tarjoilija siellä juhlassa, taulujuhlassa? Oli tarjoilija. Niin, niin, mutta söikö se? Ai mitä? Tarjoilija. Ei. Ei, se vaan tarjoilija. Se tarjoilija. Mm. Ja tarjoilija Niin, oli joku semmoinen vaihe, että te olitte molemmat kiinnostuneita ja haluitte jotakin just Esko-juttuja. Mm. Niin mä kerron iltasaduksi lapsuuden. Joo. Niin sun omasta lapsuudesta. Niin ja Eskon lapsuudesta myös. Mm. Koska Esko on mulle paljon puhunut omasta lapsuudestaan ja nuoruudestaan ja myös isän ja hänen omasta seurusteluajastaan mun äidin kanssa. Siis sellaisissa tilanteissa, kun mä oon ollut huono syömään. Mm. Mä oon ollut niin kuin ukko siis, että mä en ole suostunut syömään just mitään. Ja mun isän konsti oli se, että se syötti mua ja kertoi just näitä juttuja omasta lapsuudestaan. Ja mä olin niin hämmästynyt, että mä en sit huomannut, että se pisteli ruokaa mulle suuhun ja syötti mua samalla. Ja mä olin vaan niin kuin, suu auki, kuunteli ja silmät levällään. Jotakin ne oli ollut, siis tällaisen jutun mä muistan, missä Esko oli. Tai ne oli ollut jossakin sukulaisten luona maalla. Ja mennyt niitylle kuhertelemaan. Ja
Mä en muista kumpaa oli pistänyt ampiainen huuleen. Niin sitä oli kyllä sukulaiset pinoillut pitkään. Ja siis joo, ampiainen. Niin, ampiainen pistänyt, joo. Ja se oli musta lapsena tosi hauskaa. Ymmärsitkö sä, mitä se oli se ampia? Mäkään en ole ollut kiinnostunut näistä sukuasioista, mutta itse asiassa, kun näkee niitä konkreettisia kirjeitä, niin sitten se muuttuu ikään kuin, että mua kiinnostaa ne kirjeet ja mitä niistä avautuu. Ja silloin, ja nyt todella se fakta, että nyt on syytä keskustella Aulin kanssa, tai ei koskaan. Sellainen ajatus, että sitä niin kuin pystyisi tulkitsemaan jotain omaa menneisyyttäsi uudessa valossa, tai löytäisit sieltä jotain uusia puolia. Joo, siis en ole ihan varma, että haluat niin kuin kaikkia tietää itsestäsi. Et mä nyt on saanut jotenkin semmoinen, että mä oon niin kuin tasapainossa itseni kanssa. Mä en halua niin kuin rupea repimään auki, siis, että kun tietää, että suvussa on aika traagisia historioita, niin mä en itse asiassa halua mennä niihin. Mä katson, että ne on niin kuin semmoisia vaarallisia alueita. Että kyllä mä enemmän niin kuin tätä omaa... Näitä asioita, niin ajattelin, että ne on niin kuin jonkun fiktion tai sellaisen rakennelman. Nimenomaan ei edes fiktio, vaan niin kuin rakenteen osia, jota on niin kuin mielekästä rakentaa, ja se tietysti tuottaa mulle itse ymmärrystä. Mutta että se itse ymmärrys ei ole niin kuin toissijainen. No. Niin. Että se ymmärryksen mukana on se, että sitä huolen pitäminen myös. Niin. Tiedon edessä. Toi. Mä näen, että tämmönen luokkaymmärrys on tärkeä. Että hahmottaa itsensä niin kuin osana tämän maan niin kuin historiaa ja yhteiskuntaluokkien historiaa. Niin siinä mielessä. Niin kuin mun mielestä nämä sukutarit on kiinnostavia. On, joo, ja se nyt ehkä sitä ilman, mitä voisi tehdä kanssa. Tässä meidän nykypoliittisessa tilanteessa myös kadata enemmän tai varmaan osittain siellä on niitä jotenkin syy-seuraussuhteita myös. Miten sä hahmotat oman luokkataustasi? Olen joskus kysynyt siitä aiemminkin. Joo. Eikä... Vaikea sanoa. Niin, että puhutko sä koskaan, puhutteko te kavereiden kanssa niin kuin näitä luokkaa? Joo, kyllä me ollaan tätä puitu. Ja silleen, että se on monelle aika hankalaa yrittää sitä määrittää, koska... Niin, tai ne jotenkin... Ei tullut mikään niistä ihan silleen kolahtavan itselle sopivaksi. Että sitä luokkia voisi olla ikään kuin enemmänkin tai en tiedä mitä se on sitten. Taisi kuuluisi samaan aikaan useampaan luokkaan. Niin. Tai että kun siinä on se kulttuurinen ja sitten taloudellinen ja muu, mutta sekin tuntuu jotenkin... Sitten välttele tai niin kuin pakenevan sitä itse aihetta, että jos siellä on se korkea kulttuurinen tausta, mutta monessa tapauksessa talouden edessä, niin sillä sitten kuitenkaan ole niin väliä. En tiedä, onko se teillä ollut osa silleen taiteilija, piirejä, mutta että rahaan on suhtauduttu aika silleen mahdollisesti ikään kuin pois se meistä. Kyllä mä huomaan, että sitä edelleen niin kuin omissakin ystävissä luovalla luokalla on. Että sitä yritetään ajatella vähän, mikä sitä aiheuttaa sitä, sen kanssa, sen kanssa tekemisissä oleminen on vähän jotenkin kiusaallista.
monille. Mä en muista, missä se on ollut. Seitsemän. Varmaan samalla reissulla, mutta siis joku Meksikon tällainen niin kuin koloniaalinen kylä, aika silleen trooppista ilmastoa. Ollaan kävelty semmoisen keskusplaasan niin kuin rakennuksen reunaa siellä niin kuin arkadikäytävän varjossa. Mm. Siinä on ollut sit äiti lapsensa kanssa kerjäämässä. Ja sit mä oon katsonut sitä lasta. Se ei ole ihan hirveästi mua nuorempi. Mm. Se itkee täyttä kurkkua, mutta siitä ei lähde hänestä mitään ääntä. Aivan silleen luuta ja nahkaa. Kallon päällä. Kuottemalassa voisi olla todennäköisesti. Että olimme muissa, se oli Santiago, kun se oli Panhatsilissa. Joo. Panhatsilissa oli. Joo. Ja silloin mä muistan ajatellen, että tämä lapsi ei varmaan tule elämään hirveän pitkään. Silloin jotenkin. Ja sä tajuut, että se on sama ikäinen kuin sinä. Ja niin, tajukin pian. Sä oot ollut 5. Joo. Sä oot ollut 5 ja siitä lähtien, sillä matkalla jo, mutta varsinkin seuraavalla, niin sä oot kysellyt ihan hirveästi. Niin kuin näitä yhteiskunnallisia oloja, että sä oot katsonut, että miksi nämä kerjää, ja sä oot halunnut tietää, ja siis sä oot tehnyt kysymyksiä, ja jatkokysymyksiä, että sä oot niin kuin halunnut kysyä, että miksi tämä yhteiskunta on tällainen. Ja sitten nämä zapatistit, joilla oli ne naamiot ja reijät, niin ne sua jotenkin viehätti ja kiinnosti, ja kun niillä oli pyssyt ja machetet ja näin, että et mitä nämä tekee ja miksi niillä on nuo aseet ja mitä ne haluaa.